Karsinnan perusteella jo näytti siltä, että Suomi on kyllä selvä ennakkosuosikki, mutta Italiaa kyllä laskeskelen tähän finaaliin pahimmaksi vastustajaksi Suomelle. Norjalla Östbergin rahkeet eivät kyllä tässä tule riittämään. Aino-Kaisa Saarinen on silti kohta mäen päällä. Saarisen menossa on lentoa ja siinä on sellaista riuskaa meininkiä ja tässä on sellainen pelote. Kyllä heti ensimmäisellä osuudella hän on näyttänyt tässä, että kuka tätä hommaa vie, kuka on emäntä näillä laduilla, ja se on ensimmäisellä osuudella ilman muuta. Tämä emäntä on Aino-Kaisa Saarinen, joka sieltä tulee jo tähän maalialueelle, ja hän on pystynyt ottamaan tuota eroa lähes 10 metriä norjalaiseen. Muut jäävät koko ajan lisää, ja tästä on hyvä Virpi Kuitusen jatkaa. Täällä Virpi Kuitunen on valmiina iskemään tähän rajusti, ja näyttää sinne kazakstanilaiselle Malahovalle, että pois tieltä hän tulee nyt ja lähteekin kovaa. Suomi johtaa tätä kilpailua, ja sitä eroa tuli jo. Sitä tuli 3,5 sekuntia Norjaan, sitten Östberg lähtee liikkeelle, Follis 5 sekuntia Suomen perään liikkeelle. Maa saa laittaa vain yhden joukkueen jälkeille. Muutenhan Suomi tässä ottaisi kaksoisvoiton tässä kilpailumuodossa, mutta nyt yhdellä joukkueella on mentävä. Aino-Kaisa Saarinen, terävä raju alku heti tuohon, ja sitten Virpi Kuitunen, hänen on hyvä tässä jatkaa. Kyllä, ilman muuta ei kellään varmaan ollut epäselvyyttä siitä, että millä joukkueella Suomi hiihtää, ellei mitään sairastumisia tule. Ja tässä on naisille hyvä avaus, tavallaan hyvä avausharjoitus viestikilpailuun, huomiseen viestiin 4x5. Virpi Kuitunen on viimeisellä lenkillä ankkuriosuudella. Aino-Kaisa Saarinen voi huokaista, päivän urakka on tehty. Italia on edelleen sen 23,5. Suomesta sitten Ruotsi ja Japani siinä tuntumassa. Armoton mitalikamppailu. Yksi näistä jää ilman lätkää tänään. Lina Andersson tiukasti yksipotkuisella Follis seuraa, ja Follis on hyvä peesaaja. Natsumi viereisellä ladulla siinä punaisuinen japanilainen. Lina Andersson. Todella liukkaalla suksella Natsumi tulee sieltä. Tulee viereistä latua sitä paitsi. Kuitunen näkyi vain hetken verran kuvissa. Virpi Kuitunen jahtaa 5. MM-kisakultaansa. Aino-Kaisalle kulta olisi 3. hänen urallaan. Ja on 3. Suomen toinen kultamitali tulee Vesecissä näissä kisoissa. Täältä Lina Andersson repii rajusti ja potku on kova. Hän tekee vahvasti jaloilla töitä, ja sitten Japani näyttää jäävän. Italia vielä 6-7 metriä perässä. Japani taitaa menettää mitalin. Ei jaksa Natsumi. Ja täältä tulee mestari, tulee Virpi Kuitunen. Aino-Kaisa Saarinen on valmiina jo maalissa. Hän näkee, kuinka sieltä joukkuekaveri pyyhältää loppusuoraan, ja Aino-Kaisalla on pidättelyä vähän. Tekisi mieli lähteä vastaan. Kädet ylhäällä, ja täällä seuraa Magnar Dalen tilanteen kehittymistä. Suomi ottaa kultaa parisprintissä. Aino-Kaisa Saarinen, Virpi Kuitunen pari johti tätä kilpailua koko ajan. Heti paukusta Aino-Kaisa Saarinen lähti muulta karkuun, ja Virpi Kuitunen jatkoi samaa malliin, samaa vauhtia. Ja tässä on voittajakaksikko. Suomi ottaa kultaa ylivoimaisesti. Kerta kaikkiaan mahtava kilpailu tältä kaksikolta. Aivan voittamaton pari. Aivan lyömätön kaksikko Suomella. Muut jäävät. Ja Ruotsi ottaa tietysti tässä toisen sijaan, ottaa hopeaa Anna Olsson, Lina Andersson ja sitten Ariana Follis pitää takanaan Maroka Natsumin. Mariana Longa, Ariana Follis kaksikko Italialle pronssia, ja kyllä japanilainen kätensä nostaa ylös vielä. 4. sija tuli tässä Japanille. Japani jäi pronssista 1,4 sekuntia. Japani siinä tiukasti pani hanttiin. Ja siinä meidän mainio kaksikko.